Kiitos. Jätele. Ice cream. Ja. Joo. Mä tykkään mansikka. Mitä maito? Passion. Ei se oikein. Ei oo. Alkoholitonhan kaikki. Haluatko maistaa? Tima juusto. Joo, onko Timasta juustoa? Keski-Suomesta tullaan. Jyväskylän läheltä. Ja. Hyvä. Maisto. Mitä maistuu? Tervaa hyvä. Sen kotima. Kiitos, oli hyvä maistu. Mitä maistuu? Okei, kiitos. Ja, kiitos. Hyvä, onko se juusto? Jääkäyvi. Punakaalia, kimsiä, chiliä ja kaikkea muuta, mitä löytyy tuosta reseptistä. Annetaan pieni käsi aina meillä baarimestari piirissä tapana vähän taputtaa ja hurrata kun toiset ravistaa. Tosiaan kaikille tiedoksi täällä tänään käynnissä Suomen mestaruus ja sieltä Kiljultakin lähtee Mocktailin ravistaa. Valmis! Eri tavalla, erilaiset. Mä näen sen tyyppisen ravintolaita, missä se on.